siellä. Tulin farmille hakemaan ystäviä. En saanut ainuttakaan. Haistakaa paska. Se oli mun laini. Rakkaudella Pike. Tosta pitäisi saada toi neulakin. Niinku, mä en tiedä, onko tää niinku kääntynyt jotenkin. Minä helvetin mä sen tosta pujota. Ei toi nyt tuolko voi mennä. Eihän tästä tuu helvettiä. Mä otan nyt te... Anteeksi, lähtikö se pois? Lähti. Mulla on nyt tossa puoli tuntia luettu noita ompeluohjeita ja meillä ei ole aavistustakaan, mitä ne edes tarkoittaa. Voi sanoa, että tää on kyllä niinku perseestä.